Sitten voitte mennä tuonne kopin puolelle katsomaan. Niin siellä on se pelaajien tärkein työhuone eli toimisto. Älä astu lokon päälle, tulee sakko. Ollaan hiljaa ja kerrota pelaajille. Eli paraikaan nyt meidän kiekkokoulu, mikä on junioripuolella, niin tulee katsoa meidän pukuhuonetta. Ne käy tässä Parisosassa katsomassa meidän pukuhuoneen. Se on tämmönen joka syksyinen perinne, kun kiekkokoulu on tässä Isku-areenalla. Ne haluaa nähdä, minkälainen meidän pukuhuone on. Meillä on siis U11 ja U12 ikäluokat. Powerleirillä on tälleen syksyisin täällä Isku-areenalla ja täällä pääsee sitten vähän enemmän kokemaan ja näkee vähän enemmän noita liigapelaajia sitten kanssa ennen kuin kausi alkaa. Ja tässä on pelaajia tosiaan, missä ne viettää esimerkiksi treenien välillä. Tänäänkin meillä on 2 treenit. Niin pelaajat todennäköisesti ei lähde himaan, vaan ne on tässä, kun siinä on muutama tunti väliin, ne istuu. Ne on täällä hengaa ja osa lepää tässä ennen kuin aloitetaan seuraava treeni. Osa lähtee kyllä kotiinkin. No olihan ne tosi innoissaan, että kun se moni ei ole vielä kerinyt tähän asti näkee sitä, minkälaista se on, ja nyt ne vähän pääs käsiksi siihen, että mitä se pukukoppi näyttää sitten vähän isommissa piireissä. Kiitoksia. Olkaa hyvä. Kiitokset.